Tervetuloa, tervetuloa. Aletaan pikkuhiljaa aloittelemaan tämän päivän ohjelmaa. Kaikki ovat hienosti löytäneet oman paikkansa. Viimeiset vielä istuvat, niin voidaan vähitellen aloittaa. Tervetuloa tänne opioidikorvaushoidon verkostopäiville ja tervetuloa toiseen päivään. Nyt on perjantai, nyt on mielenkiintoinen päivä tulossa ohjelmasta päätellen. Mun nimi on Juha Mikkonen ja toimin ehkäisyä päihdetyön ehyt ry:n toiminnanjohtajana ja myös näiden päivien, tämän kakkospäivän puheenjohtajana, ja toivotan kaikki tervetulleeksi. Tässä pyrin johdattelemaan keskustelua ja katsomaan, että pysymme suurin piirtein aikataulussa tänään ja saadaan puheenvuorot, mielenkiintoiset puheenvuorot hyvin kuunneltua ja pakettiin. Käytännön järjestelyistä teille jo eilen kerrottiin. Meillä on VLAN verkko käytössä. Se on KYS Vieras KYS isolla somessa. Jos twiittailee, niin hashtag on opisemma 2018 ja viestiseinä on myös käytössä, joka saadaan varmaan tuonne ruudulle kohta. Tämän päivän ohjelmasta vastaa OK-hanke. OK-hanke on kolmivuotinen hanke ja 2016-2019 hankkeessa on hanke on keskittynyt opioidikorvaushoidossa olevien sosiaalisen osallisuuden vahvistamiseen ja tämän kehittämiseen. Me kuullaan sitten esityksessä myös tästä lisää. Lyhyesti ehkä vielä semmoinen asia, mua pyydettiin korostamaan, että nämä on verkostopäivät, että päivien aikana asia, jota olisi hyvä muistaa, että täällä on ympäri Suomea ihmisiä, niin muistakaa keskustella ja puhua toistenne kanssa ja verkostoitukaa sen, mitä pystytte, että ainutlaatuinen mahdollisuus aina olla täällä ja olla samaa työtä tekevien kanssa muutama päivä. Eli tämän päivän teema on opioidikorvaushoidossa olevien kuntoutus, sosiaalinen kuntoutus ja osallisuus. Ja itse tuossa sit pohdiskelin mun taustan selkeästi ehkäisevästä työssä enemmän kuin korjaavassa ja tällaisessa niin kuin tukevassa. En ole suoraan ollut opioidikorvaushoidon kanssa tekemissä, olen tietysti kenttää seurannut pitkään, mutta pohdin tätä sosiaalista osallisuutta ja sen merkitystä ihmisten hyvinvoinnin perustana. Niin varmasti tällaisessa niin kuin muutoksessa, että pelkkä lääke eli opioidikorvaushoito ei riitä rakentamaan elämän mielekkyyttä ja merkityksellisyyttä, vaan siihen tarvitaan myös tätä muutosta siinä sosiaalisessa ympäristössä ja liittyy ihmissuhteet ja toimeentulo, työ, mielekäs elämä, sisällön ja merkityksen uudelleen luominen, kun elämä ja elämäntapa muuttuu. Ja siihen yleensä liittyy myös se, että monia taitoja on opeteltava alusta tai opeteltava uudestaan. Ja nyt varmasti tässä niin kuin tänäkin päivänä nyt sitten keskustellaan siitä, että miten tätä sosiaalista osallisuutta voidaan edistää ja pyrkiä siihen, että kaikki pääsee takaisin mielekkääseen elämään. Itse olin tuossa pari viikkoa sitten Portugalissa tutustumassa Lissabonissa heidän järjestelmäänsä ja korvaushoitoon. Ja täytyy sanoa, että moni asia on varmasti siellä hyvin. Vähän huolena oli se, että sielläkin on hoidon resurssit finanssikriisin jälkeen laskeneet ja jollain tavalla sitten jäin miettimään, kun me käytiin tutustumassa esimerkiksi tämmöiseen kiertävään terveysneuvontabussiin, jossa oli metadoni korvaushoitoa. Toteutettiin mahdollisimman matalalla kynnyksellä sitä kautta ja Lissabonissa on useampia näitä busseja, jotka kiertää, niin jäin miettimään sitä, että kuinka hyvin se niin kuin sosiaalinen aspekti on siinä mietitty mukaan, että sieltä saatiin metadonit mukaan, mutta meille ei niin kuin selvinnyt sitten, että jääkö se siihen, ja ehdottomasti sitten, jos miettii kuntoutusta ja elämän muutosta niin kuin kokonaisuutena, niin siihen tarvitaan myös tätä sosiaalista puolta varmasti vahvasti.
Ja nyt tämän päivän aikana jatketaan eilistä keskustelua tästä sosiaalisesta kuntoutuksesta ja laajennetaan sitä osallisuuteen, että vielä niin kuin osallisuus on tässä tämän päivän keskiössä. Etenkin nyt aamupäivän puheenvuoroissa ja sitten työpajoissa, joita on tänään tulossa 6 kappaletta. OK-hankkeella on valvoja sosiaali- ja terveysministeriössä, neuvottelu- virkamies Elina Kotovirta, ja mä voisin tässä nyt antaa Elinalle puheenvuoron tästä hankkeesta ja antaa hänelle niin kuin tervetuliaissanat teille. Meillä on, Elina ei valitettavasti päässyt paikalle, mutta meillä on video, ja kunhan sen täältä löydän, niin laitetaan kohta päälle. Valvojan roolissani minulla on ollut ilo ja kunnia päästä seuraamaan OK-hankkeessa tehtävää hyvää työtä aivan lähietäisyydeltä. Olen pahoillani, etten tänään itse päässyt paikan päälle. Onhan selvää, että teidän laistenne etulinjan ammattilaisten, vertaisten ja itse kokijoiden kohtaaminen opettaa virkamiestä enemmän kuin 100 päivää virastossa. OK-hankkeessa on tapahtunut paljon. Itse pidän kuitenkin erityisen tärkeänä sitä, miten OK-hanke on vahvistanut käsitystä siitä, miten halukkaita ihmiset ovat osallistumaan yhteisten asioiden kehittämiseen. Siihen vain pitää antaa aidosti mahdollisuus. Valtakunnan tasolla on jo pitkään puhuttu siitä, miten tulee aina vain madaltaa kynnystä palveluihin hakeutumiseen. Edelleen meidän tulee madaltaa kynnystä myös palveluiden hakeutumiseen, mutta erityisesti osallistumiseen. Vieläkin on paljon niitä, jotka sanovat, että tietyt ihmisryhmät eivät pystyisi tai edes haluaisi osallistua kehittämistyöhön. OK-hankkeessa tämä on osoitettu vääräksi. Syyskuun alkuun mennessä toimintamallien kehittämiseen on OK-hankkeessa osallistunut jo lähes 300 itsehoidossa olevaa henkilöä. Osallistumista ei siis estä haluttomuus toimia, vaan se, että siihen ei aina anneta mahdollisuutta. Kohderyhmän ottaminen mukaan palveluiden suunnitteluun ei ole tärkeää ainoastaan kohderyhmän kannalta. Osallisuuden edistäminen on tärkeää myös johtamisen, järjestelmien ja tehokkaiden palveluiden näkökulmasta. Hoidossa olevat ihmiset ovat kuntalaisia, siinä missä kaikki muutkin kuntalaiset. Asukkaina ja julkisesti rahoitettujen palveluita käyttävinä asiakkaina myös huumehoidossa olevilla on oikeus osallistumiseen ja osallisuuteen. OK-hankkeessa on tehty paljon sellaista, mikä ei vaadi merkittävää resurssien lisäämistä. Kyse on enemmänkin uudenlaisesta toimintakulttuurista eri toimijoiden kesken. Toimintakulttuurin muuttaminen on toki joskus huomattavasti vaikeampaa kuin monimutkaisemmankin rahoitushakemuksen täyttäminen. Työtä on kuitenkin vielä tehtävänä. Haasteena hankkeessa on vielä erityisesti se, miten muutkin saadaan ymmärtämään, miten hyviä malleja hankkeessa on kehitetty, sillä ne tulee saada myös aidosti käyttöön. Nyt pitäisikin miettiä, miten OK-hankkeessa luodut työtoiminnan ja kurssitoiminnan mallit saadaan kuvattua niin, että kaikille on selvää, mistä asiassa ja toiminnassa on kyse. Toiminnassa mukana oleville asiahan saattaa olla aivan päivän selvä. Mutta toiminnan rahoittajan kannalta, jotta toiminnan rahoitus voitaisiin turvata muulla kuin hankerahoituksella tulevaisuudessa, mallit olisi pystyttävä kuvaamaan myös niille, joille toiminta ei ole itsestään selvää. OK-hanke on nyt jo rikkonut monia ennakkoluuloja siitä, minkälaisia ihmisiä on korvaushoidossa. Kaikki haluamme olla vaikuttamassa yhteisiin asioihin ja erityisesti tietysti niihin asioihin, jotka koskevat itseämme. Kuka tahansa meistä haluaa vaikuttaa, jos vain saamme siihen mahdollisuuden. Myös korvaushoidossa olevilla on oikeus osallisuuteen ja omiin asioihinsa vaikuttamiseen. Erinomaista seminaaripäivää teille kaikille.